No niin, ja jatketaan vähän Dead Spacea taas. Tuli mieliala ehkä kaikkein parhaimmillaan, mutta tää on tuolla todellisuuden puolella vähän sen pienen hässäkkä meneillään, niin tein siitä sen enempää. Jos nyt pikkusen matkaa jatkaisi, eli mitäs tässä viime kerralla oli, ja niitä ei tää vikakenttä, ja nämä ei tänne tulla tehtyä silloin viime kerralla, tässä katsotaan nyt vähän. Raha oli aika hyvin. Niin, en ollut varmaan, oliko tämä viimeinen store vai ei. En tiedä, oliko... Tallennan eri kohtaan, jos on... En tiedä, ajatella yhtään mitään, ostaa jotain vaan. Mites toi energia? Mä otan jotain energiaa, katsotaas. Tuli vähän taivot sellissä ostettua. Joo, niin mulla on nääkin vielä. Eli myydään nämä. Kyllä ne ostaa ihan hyvin saa rahaa. Jotenkin on tullut jälkikäteen semmoinen ajatus, että... Tai luulo, että olen missannut jonkun suitin. Se toisen kaverin katoin, että hänellä oli vähän semmoinen punartava puku tämän jälkeen. Ja minulla ei mitään semmoista ole, että minä ajattelin tunohtaa jotain. En katsonut tätä yhtä huonetta silloin viime kerralla, jos se oli siellä. Minä en kyllä usko yhtään, että se oli siellä, mutta katsotaan. Missä se nyt oli? Oliko se täällä? Oli. Kusetusta tämä on, mutta... Täällä kyllä ei löyty yhtään mitään. Ai. Mikä? Aha, no, on se raha. Joo. Ah, täällä vielä yksi. Oli täällä jotain. Siis tässä kaikki. Joo. Onpa kusetusta, niin kuin minä sanoin. Ihan turhaa. No, ilmeisesti meillä puuttuu yksi suitti, mutta arvatkaa vaan aakumapin pelata taaksepäin sen suitin takia, kun saisin sen koodiallakin, jos haluaisin. Mutta edelleen yritetään välttää koodien käyttöä. Nyt laitetaan se yksi node vielä penkkiin. Pitäisikö nyt rikki laittaa? Ai mulla oli kolme node. En mä muista enää mitä. Sitten kun minä haluaisin jotain, niin Isäkki ei suostu hitsaamaan sitä, koska Isäkki on vähän tällainen niiden kanssa kuin minäkin. Kapasiteettia, kun Outfire, no mä edes käytän noita ikinä. No, pitäisikö? Tai sitten ehkä nämä... Jotkut ovat ehkä semmoisia, että ne eivät voi laittaa se edellinen kohta tehty. Eikä yhtään tiedä nämä hirviöt täällä, että ovatko ne niitä regeneroituja vai... Eli tuleeko niitä loputtomia nyt? Pitääkö tässä vain juosta? Tämä ei ainakaan ole kuolematta. Hirviöt eivät kuole. Se on hyvin ymmärrettävä, kun ollaan loppusuoralla peliin. Heppa, Isäkki. Ei, sä voit leikkiä teidän kavereiden kanssa. Mene Isäkki.
Hauska, tosi hauska. Ratkirjaa mukaista. Aha. Taasko minä menen ympyrä? Jumalauta. Missä minä haltsin? Missä? Sinä on huoneet ovat niin samat näköisiä. Minä en edes pelaa koko peliä, kun en osaa. Siinä on monia kysymyksiä, mihin ei löydy vastauksia. Niin säkki alas mennä. Siis mitä helvettiä? Ei... Minä en ymmärrä. Onko kaikki huonet samanlaisia? Tässä menee suuntavaistoja täydellisesti. Siis tulinko minä täältä, eikö minä tullut täältä? Peli teki, että helvetin järkeä tehdä samanlaisen tasoja tai huoneita. Siis minä olen niin helvetin tyhmä, eikä taivaan mitään. Voi pannoa, että tänne pitää mennä. Okei, ilmeisesti nämä ovat samanlaisia nämä käytöt. Aika järjetöntä. Kyllä tänne pitää mennä. Risähläs. Okei. Risähläs. Samanlaisia käytöviä perkele. Pelintekijät aivan ja viimeisessä kentissä se kyllästyvät tasosuunnittelut tekevät samanlaisia ympäristöjä. Ei mitään järkeä. Itse tekisin viisaammin. Hyvä kehua. Ei se osa pelejä tehdä. Se on vain niin omituista, että miksi pitää copypastaa ja viimeisiä tasoja. Pitääkö minun mukaan nyt yrittää tuota markkeria? Ei yhtään tullu siellä, että haluaisin. Se oliko tämä kenttä oikeasti näin lyhyt? Ei helvetti, kun on lyhyt kenttä. Onko mun pakko nyt yrittää? Mä en halua. No mihin se tallennus meni? Sori, mut mä en usko, että mä en nyt aion yrittää oikeasti. Että siis onko tämä peli nyt lopultakin näin pitkälle päästy, että viidoin viimeinen loppupääkissä. Lyhtään usko tähän hyvin selvittiin mennessä. Niin, näköjään on. Tideman hyökkö. Valitettavasti en nyt aio yrittää tätä. Kuvataan tämä video. Harmi, että peli ei voi tähän loppuun se oltu, eikä vähän liian helppo. Tässä kuollut jotain. Aha. Aa, toki oli pelattava kohta. Miks mä pitäis olla tämmösiä? Ehkä tämä on helppo, mutta yritän ehkä myöhemmin. Joku tässäkin jotain grafiikka-ongelma, kun ne ovat noin valkoisia. Thank you, Isaac. Now. Just. Kiva yllätys. Petturi, aina vaan pettureita. Minä lopetan tähän. Kuun myöhemmin. Morjens ja sori. Yllättävä lopetus.